No niin, se olisi pitkästä aikaa, elävät legendat. Oliko tämä nyt Sami Bench Press Life Coach Salosen haastattelu, oliko tämä part 2? Joo, part 2 kautta 2. Joo, 2 kautta 2. Joo. Tässä on nyt vähän kestänyt tänä kuvaamisessa. Meillä oli joka kerta, kun me oltu haastattelusta ja ollaan oltu liikenteessä jossain. Sitten me on ollut tarkoitus kuvata, mutta sitten on jäänyt ja sitten ei ole vaan yksinkertaisesti ollut energiaa, mutta nyt meillä energiaa riittää. Mihin me ollaan menossa nyt? Me ollaan menossa nyt Helsingin Bodybuilding Club, eli BP CRY:lle, ja haastattelussa on Toni Kontiomaa, Frank Chappasousta tuttu säämies Toni muun muassa. Kehorakennuksessa mainetta niittänyt kaveri, on niin kuin ikämies, vaikkei ikinä uskoisi, kun sen näkee. Ja se on niin kuin tämän päivän projekti. Meillä on oikeasti Tuomokaa ollut aika paljon projektia, kun on tuossa toi Top Guns-kanava. Sitten keho on tullut liitännäisenä muun muassa. Varmaan tulee noita T-paitoja juuri painotukseen, että meillä on kaikkea vähän viritteillä ja koko ajan tulee lisää katsojia kanavalle ja oikeastaan meidän kaikkeen someen. Mä oon käynyt Twitchissäkin katselemassa. Me ollaan niinku kaikessa sosiaalisessa mediassa, mitä markkinoilla melkein löytyy. Vielä kun löytyy se kiinalaisten Facebook, että joku viisas kun sillä puolella ruutuu, niin jos kerti mikä se kiinalaisten niin sanottu Facebook on, niin ei muuta kuin ilmoituksia saadaan. Kato, Kiina on vallotettu. Japanissa mut tuntee yksi ihminen. Mut senkin voisi tehdä ton Twitchin silloin, kun ei puhelimelle ei pysty restriimiä tekemään. Niin vetää vaan ihan rohkeasti, tiedätkö, live-lähetyksenä. Ihan perushöpinää. Vetää ihan rohkeasti vaan, että se liian lähetty. Voisiko sinne vetää sitä podcastin meiltä? Voisi vetää podcastin ja sitten sen podcastin uppaa sieltä tietokoneelle ja julkaisee YouTubessa. Niin. Se onnistuu niin. Ja me pystytään tekemään niinku livestreameja Twitchiin. Twitchissä ei tarvitse olla mitään tiettyjä tilaa ja määriä. Et sä pystyt saman tien, kun sä luot Twitchin, niin sä voit luoda, tehdä livestreamiä. Että niinku, se on siitä niinku hyvä. Mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, nyt näin niin kuin katsojenkin kesken ja varmaan sanon siinä haastattelussakin, koska mitä on nyt ainakin niin kuin, mistä itse on ainakin saanut niin kuin tosi niin kuin paljon lisäboostia. Laita paus. Niin keskeyty hetkessä. Olen sitä sanomassa, että tosi paljon saanut boostia haastatteluihin niin kuin sarjasta Sonnin taakka, jossa haastatellaan niin kuin Suomen eri räppäreitä. Niin siinä oli hyvä, kun Tuomas Kauhanen haastatteli OG Ullista, niin Tuomas Kauhanen ei tiennyt, että OG Ullis on yksi Suomen tunnetuimpia räppäreitä tällä hetkellä, niin, ja somessa niin kuin luukutettu aika lailla, niin ei tiennyt, kuka hän on. Mulla on taas tällä hetkellä, että mä en tiedä, kuka on Toni Kontiomaa, että se ei ole niinku mulle silleen, vaikka Sami on kertonutkin kaikki Frank Pappa Souti tälleen näin, ja mä näin ihan face to face ennen tätä haastatteluukin, nähtiin tossa kun käytiin Mattilaa haastattelemassa, niin näin hänet ja juttelin hänen kanssaan, niin ihan täytyy olla rehellinen, vaikka yleensä tiedän kaikki oldschool-tyypitkin ja tälleen näin, niin nyt en kirjaimellisesti. Ja voin sanoa kaverista, että kaverista ei ikinä uskoisi, että on mikään ikämies. Että siinä on niinku hyvässä kondiksessa, että kyllä. Mä sanotaan väliin täydellisyyden kuva, koska kuu on täysi. Kaikki hauskat ihmiset on liikkeellä, niin kuin huomaatte, me kaksi. Ja tosiaan teidän kannattaa seurata tätä meidän juttua, koska tämä niin kuin meillä on niin sanotusti vanhan koulukunnan, on meillä muutama nuorempikin, vanhan koulukunnan treenareita voimannostossa, voimamies, voimanaislajeissa, ja meillä on fitnessiporukkaa ja meillä on niin kuin aika monipuolinen silleen tämä tapahtuma. Ja moni
moni on antanut niin kuin respektiä, että me tehdään tämmöistä. Tämä on niin kuin taiteenlaji silleen, että on haastateltu esimerkiksi Kai Kunnas, missä on näitä pinnalla olevia urheilijoita. Mm. Ja kaikki pelkää puhuu aiheesta dopingin takia. Niin. Ei Yle eikä mikään ota tosissaan suomalaisia menestyneitä urheilijoita, koska aina on se puheenaihe doping. No, meillä se ei ole. Ja meidän ei tarvitse sitä pitää pinnaa, vaan me tuodaan esille urheilijoiden lähtökohdat, mistä ne on ponnassa niin kuin salille esimerkiksi. Että me lähdetään sieltä purkamaan sitä nyyttiä ja silleen me muutaman kerran me ilmoitetaan etukäteen, ketä on tulossa. Ja tota, se on mun mielestä tää on niinku se makein juttu. Niin. Oma niinku näkemys pitkällä saliuralla, mä oon nähnyt oikeesti kovia ja hyviä jätkiä ja vahvoja. Ja ne on voittanut MM ja kaikkea, mut kukaan ei niinku puhu enää heistä. Et en mä tiedä, kun oltais haudattu johonkin. Niin. Ja se on mun mielestä vittu säälittävää. Niin. Tota, vedetääks tossa Toni haastattelun jälkeen pienet striimit tulomatkalla vitsiin? Mä meinasin, että me varmaan, mitä me ruvetaan tätä videoa erikseen editoimaan, julkaistaan tää tällaisena sinne eläville. Niin. Niin, tota, niin tullaan tossa varmaan, olisiko joskus 7 ehkä, 6. Kuuden, puoli seiskan. Puoli seiskan väli, tai silloin viimeistään puoli 7. Tullaan tekemään TG Top Gunsin Twitchiin live-striimiä. Tulkaa sinne tsiikaamaan. Video tulee kyllä YouTubeenkin meidän kanavalle ja jaetaan se sitten. Joka puolella mäkin jaan sitä tuolla ja Sami jakaa. Niin pääsitte sitten tsiikaamaan, että jos teiltä missaantuu se näkeminen. Mutta nyt kun on kyse elävistä legendoista ja kun kerätään vielä hetki turistaa, niin Sami, kerrohan jotain storia, mitä ihmiset nyt tässä ovat jo pitkän aikaa odottaneet, koska tämähän piti olla part 2/2, mutta tämä meni muihin keskusteluihin. Niin, mutta no, tämä on tämmöistä tekeminen, kun ei ole käsikirjoittajia. Ja tosiaan, mä armeijassa, mä olin loukkaantunut, mä kävin salilla ihan aktiivisesti ja joka paikassa. Sitten aina kun tuli päivystävä vittuilleen, niin mä sanoin, kysykää lääkintäupseeri Kiviluoro, Everskiluutnantti Kiviluoro, että miten te kohtelette mua, että mä oon niinku vammaantunut. Ja en ikinä sit tullut sanoneeksi uudestaan, kun vaikka kävin salille ja jalat ei kunnolla toiminut silloin jo, että mä oon joutunut sen jälkeen oppiin kävelemään 90, niin kun harjoiteltiin kävelemään. 91 onnistuu keppien kanssa ja sitten taaperrettiin 2004 ihan normaalisti, mutta sitten taas tapahtui pikkasen ja lonkat uusittiin molemmin puolin. Ja taas saatiin urheilukieltoa ja kävely opeteltiin taas uudestaan. Ja nyt sitä mennään edes takas taas ylä- ja alamäkeen. Mutta reenaaminen maistuu koko ajan. Totta kai välillä on tullut vähän masista tästä kumman syystä, että halvaantui. Nyt on vähän ottaa silleen välillä lujille. Mutta niin kun kuitenkin epäsääntöisesti sali pitää liikkeellä. Sali on aina pitänyt mua liikkeellä. Olisi elämäntilanne ihan mikä vaan, niin kannattaa lähteä urheilemaan. Se on niin kun niin huonosti ei voi mennä, ettei pääs urheilemaan. Urheilu jopa kävelyä. Kun sä viime videossa mun muistaakseni niin mainitsit siitä, että sä kävitte kisat ottaa ja sulla halvaantui käsi osittain niin sormista. Joo. Niin mikä sun vointi tällä hetkellä on? No tällä hetkellä on se, että mä aloitan kisakauden huomenna. Mun piti tänään aloittaa, mut oli virastoasioita. Ja käsi toimii mun mielestä ihan ok, se ratkee huomenna, kun lyödään rautaa tankoon kunnolla. Niin, tai tänään, kun sitä tehdään ojentajia, en tiedä mitä tänään meinaan tehdä, niin
silloin nähdään, mitä käsi todellisuudessa on. Ja tosiaan tämä vuosi on mennyt vähän niin kuin suunnitelmien mukaan, että tuli WLPF:stä, tuli kaksi uutta maailman ennätystä ja oma sarjan voitto ja over oli kakkonen. Ja sitten tuli WPC:stä, kun oli edeltävän viikon sairaalassa, niin tuli hopeeta. Ja mä oon niinku tavoitteen saanut. Venäjälle en päässyt, kun toi olkapää meni WPC:n kisossa Lahdessa. Ja näin jälkeenpäin sanotaan suorat vitut aika rankasti. Jos on tälleen tilanne, siellä on meidän pääpotti 25 000 puntaa. Et kyllä sitten seuraavan kerran, jos vaihtoehtona on Venäjä tai sitten pilipalikkisa, niin se on Venäjä. Niin. Et tänä vuonna tulen ottamaan osaa useisiin rahakilpailuihin. Koska se aina treenaaminen motivoi, mutta kun siinä on joku kunnon tavoite, esimerkiksi viime vuonna olisi tehdannut 70 000 pelkällä urheilulla. Ja ei ollut resursseja lähteä semmoisiin kilpailuihin, mutta tänä vuonna on. Tänä vuonna kokeillaan, tai ensi vuonna kun vuosi vaihtuu vasta. Mutta niin kun panostetaan nyt niihin GPA-kisoihin ja FPK-kisoihin ja saadaan niin kun ruutia eri lailla ja muutenkin mun motivaatio on kehittynyt toisenlaiseksi. Mä sain silleen viestiä kutsua vähän tuohon paraoppilasporukkaan nostelemaan ja se on se ultimate goal, että jos mä saan luokittelukisan ensi vuoden alkuun. Mä lähden tänä vuonna Tokioon paralympialaisjoukkueessa, mutta 2024, jos on vielä planeetalla, niin silloin olen salettiin mukana. Ja se on semmoinen, niin kun ei joka päivä joka kaveri pääse ehdolle edes tommoseen hommaan. Ja no pakko kysyä, kun sä heitit, kiinnitin huomioon tuohon, että jos on vielä planeetalla, mitä meinasit sillä? No jos yläkerran tai alakerran ukko päättää toisin, niin eihän siinä mitään voi. Niin. Mut niinku kaikkeni teen, et pääsen joukkojen mukana. Ja et se on aina, et ei tiedä, ikinä ei pysty ennustamaan 4 vuotta eteenpäin, kun puuttuu kristallipallo. Sen verran huonot patterit siinä. Mut niinku, kyllä tarkoitus on ihan aikuisten oikeesti mennä niin sanotusti lopulliseen ultimate goaliin, johon kaikki haluavat maailmassa. Kaikki urheilijat tähtäävät olympialaisiin. Minulle soitettiin ja pyydettiin, että olisiko mahdollista osallistua. Ja mä juttelin lajipäällikön kanssa ja hän on seurannut mun nostoja. Olen ihan saavaa tuon luokittelun kuntoon tuossa Euroopan kisassa, missä on niin kuin tuomarit on myös osa lääkäreitä, että he pystyy diagnosoimaan tämän niin sanotun vamman. Et mullahan on 84% alaraaja invaliditeetti syystä, että mulla on lonkat leikattu molemmat koko proteesiin, reisilutta lyhennetty 4 senttiä, lisätty titaniin, että äijä pysyy anatomisessa pituudessaan, että muu puutteen kärsi. Vasenjalka halvaantunut polvesta alaspäin. Niin kun oikein jalka on ruvennut näkyy, tai tulee näitä samoja ongelmia kuin vasemmassa jalassa. Et vaikka niin kun fyysisesti kunto heikkenee, niin pääkoppa ei tule pettämään. Et mä oon nyt psyykannut itteni silleen, että nyt mennään sitten täydellä teholla. Et kuulitteko? Ideanahan oli silloin aikanaan, kun mä lähdin eläviä legendoja tekemään, että mä olisin ottanut vaan tähän niin sanottuja
legendoja haastattelu, mutta sitten keksin hyvän pointin sarjalleni oli se, että mä otan totaalisia oikeasti niitä ne eläviä legendoja. Oli ne sitten julkkiksia, tunnettuja henkilöitä muuten tai jotain urheilijoita, mutta elämänsä kokeneita. Ja tässä on elävä todiste siitä, että on elävä legenda. Että siinä on niin kuin aikamoinen selviytyjä. Nyt niin kuin tuli sekin selville teille, että mikä elävien legendojen tarkoitus on. Totta kai tulen ottamaan varmasti tulevaisuudessa sinne haastatteluun muitakin niin kuin tuommoisia treenaajia ja tälleen näin. Mutta mun mielestä hyvä pointti on se, koska kukaan ei tee esimerkiksi videoita kirjaimellisesti elävistä legendoista. Niistä ne on mun mielestä eläviä legendoja, ne jotka on esimerkiksi saavuttanut elämässä jotain todella huimaa ja huikeeta ja muun muassa oikeesti elämässä on käynyt jotain todella niin kuin merkittävää ja se, että oikeesti että se ihminen on kirjaimellisesti selviytyjä, niin kuin tässä on todiste edelleen. Et mä oon niin kuin 2011 aloitin kisaamisen. Mulla on sen jälkeen tullut 29 kultaa, 6 maailmanmestaruutta, 7 maailmanennätystä, overallin 2. Ja mä kilpailen Terveitten sarjassa niin kuin sidottuna kaverina, että vammaistyylillä. Miettikää. Et, totta kai mä annan ohjeita, mut se on aika hankalaa silleen, että mikään ei ole ilmasta. Niin. Et mä oon joutunut niin kovan koulun käymään, mä oon 3 opitellut kävelemään. Ja se rupeaa niin vituttaa, että se 3 joutuu oppi kävelemään 50 vuoden aikana, niin nyt luulisi pysyvän jaloillaan taas. Kyllä. Eikö, tää oli 4. kerta, kun tää. Niin, kyllähän tässä nyt oppinut kävelemään 50-vuotiaaksi aika hyvin. Siinä on käynyt monet kerrat se vauvaijan tai sen. Joo, niin peukalo suuhun ja tepsuttelee. mun piti kysyä sulta, kun puhuttiin tuosta TG Top Gunsista, että siinä mahdollisesti just tehdään välillä just niin sanottuja semmosia niin omiinkin sarjoja. Ja tälleen näin, niin sä tulet tekemään live-striimiä vissiinkin tästä sun kilpakauteen valmistautumisesta sun muusta. Joo, kyllä mä niin kun että kuulostaa teille tyhmältä, mutta mä otan myös reenattavaksi jalkani, mitä siitä on jäljellä. Et polven yläpuolella toimii hyvin, sitten on vähän huonompaa, mutta se ei estä reisireenejä mulla tai jalkareenejä. Et kokeillaan vähän, niinku, millaisen kuntoon pääsee. Mulla on niinku tavoite, että 25 kiloa kesällä kesäkuun alussa paino ja tota noin penkki 25-260. Sitä voi seurata niin kuin sitä, kun touhuu maata joka reenistä. Oli paskareeni tai hyvä reeni, niin mä otan videon. Ja meillä on mahtava mahdollisuus Tuomonkaa. Me päästään monelle eri salille tekemään haastattelut ympäri Suomea. Ja totta kai me otamme ensi kerralla kunnon reenivehkeet mukaan, kun lähdemme. Käymme Lahdessa, Tampereella, Turussa, mitä on pikkupaikkakuntia, sitten tuossa Matkalon Kauniosta tällaista, niin pyritään pääsemään aina paikalliselle salille, tota noin. Se on niin kuin, tuo semmoista erilaista reenimotivaatioa. Ja tullaan tekemään niin kuin Sain kanssa omaa semmoista yhteistä treenisarjaa, on ollut puhetta, että tuotaisiin sanottu vähän niin kuin erikoisliikkeitä ja sitten semmoista, mikä on niin kuin unohdettua, mistä jengi niin kuin dikkaa aika moni, kun Samillakin on vielä noita niin kuin liikkeitä takataskussa, niin tullaan varmasti tekemään 80-luvun niin kuin reenityylistä old schoolia oikein. Ja tässä on se hauska. Ei muilla ollut kuin Frank Chainille, niille ei ollut kuin tanko, irtopainot ja penkki ja kyykkyteline. Ja ne oli maailman vahvimpia. Kumma juttu, että ei ole yhtään tulosta parantunut siinä kohtaa, kun on vielä paremmat vehkeet, enemmän ymmärrystä. Ja oliko se nyt
Frank Chaney, kun otti Moskovassa 86,2 kilosena 220 seiskan, niin missä helvetissä ne nyt on vahvat kaverit on? No no, just kaikki tämä haastatellaan. Niin ja nyt mä en ymmärrä, että mikä niinku kehorakennuksessa ylipäänsä, kehorakennuksestakin menee jengiin niinku voimailuun. Mikä tänä päivänä niinku oikeesti, kun miettii penkipuunerustakin, niin miksi se penkki jää sinne 200? Se on ollut aina 200. Siis joo. Niin kauan kuin mä muistan, niin 200 on ollut aina hankala. Ihan kelle vaan. Kun sä oot nostanut... En mäkään sitä ilmatteeksi saanut. Kyllä mä oon niin. Niinku aika tiukan koulun käynyt sen eteen, että mä oon niinku päässyt siihen. Sä otit, mitä sä otit, 248? Mä otin tuolla Powerfitillä, otin 248. Otinko mä nyt 4 vai 5 kertaa? En oo ihan varma, kun en oo laske niin tarkkaan. Niin, niin. Mut niinku, se antaa osviittaa, että kun pääsee kuntoon, niin saa 250-260. Se on tavoite. Ja tota... Sun kanssa vois ottaa tavoitteeksi kans sen, niin kun, että mä haluisin nostaa sen 240 penkistä. Ottaa sen niinku seuraavaksi penkkitavoitteeksi. Joo, ja kyykky 3 hottia. Niin. Kun tossa on just niinku muun muassa Jussi Hokkanen, 1 100 yhteistulos kehorakentaja. Vittu, siinä on kova. Siinä on oikeesti kova. Et tota, siitä kehorakentajalle pikkasen yrittämistä sanotaan näin. Niin, niin. Toi ja nimenomaan. Moni, myös maailmalla kaveri on tunnettu voimastaan. Et tota, hän on tulossa meille. Me katsomme aikataulua ja mä tiedän, ketä siellä on toisella puolella, että tulee YouTubeen. Me saadaan seuraajia pelkästään sen takia, me haastattelemme Jussia. Se on niin kuin merittinä tänä päivänkin 1 100 yhteistulos. Siitä saa hakea. Se on helvetin kova. Mä tiedän 2 kaveria. Ketä? Rapsteadin Jori ja... Semmonen, se on mun mielestä norjalainen sukunimi sille jätkään, mä en muista. Mutta me 2 on tehnyt 1 100 yhteistulosta. Okei. Okay. Tota, meidät tulette näkemään TG Topkanssilla. Tulemme varmasti tekemään samankaltaisia tällaisia videokeskusteluja ja höpinöitä. Tää oli niinku tämmönen erikoinen viimeinen... En tiedä, voi ehkä tulevaisuudessa jossain vaiheessa otetaan Saminkaan vielä uudelleen. Ei se ole poissuljettu, että eläviin legendoihin ei oteta Samin kanssa haastattelua, mutta lähinnä, kun te halusitte, me tehtiin tämä viimeinen, kun oli tarkoituskin, kun oltiin luvattu. Ja me, sitten kun me lähdetään tuonne maakuntakierrokselle, niin me käydään niillä saleilla, missä mä oon nuorena treenannut. Ja niitä paikkoja, missä niin kun on tehty se, että saa 250. Ja me tullaan tekemään näitä haastatteluja ja höpinöitä, tai haastatteluja, ne emme nyt toisiamme haastella, mutta siis tällaista höpinöintiä tullaan tekemään TG:n YouTubeen ja varmasti Twitchiin. Nyt alkuun saa niin kuin tilaajat nousee. Siis Twitchiin voidaan tehdä tota, tavallaan podcastia, niin. Vaikka se sieltä häipyy tunnissa. Mutta me upataan se, mä nappaan niin sen koneelta, tiedätkö, ja heitän sen suoraan tubeen. Niin tota noin. Tämmöistä, että kun lähdette seuraamaan, niin ette tuu pitkästymään. Ei, ei. Ja muistakaa nyt, me ollaan tänään tuolla Twitchissä, siinä joskus 6:30 paikkeilla, ehkä vähän ennen. Pitäkää somekulma. Joo, sen verran, että toi möykky ottaa musta ilmeisesti vähän reenivideo. Mä vähän ajattelin tuolta kontiomankaa reenailla. Ja tota noin, ottaa vaikka vähän tumppua, hakkaa hanskaa. Et pysykää kanavalla. Kyllä. See ya.